Tässä teille ohittamaton tarjous. Pilkka hinnalla. Miehen painon edestä. Kestäviä ja halpoja raakaöljystä valmistettuja tuotteita. Älä siis jätä tää tarjousta väliin, vaan soita ruudussa näkyvään numeroon. Nyt. Mä teen mun omassa kellarissa. Sinä et pääse ylös. Olet sitonut itsesi materiaan. Et pääse irti ennen kuin luovut siitä. Kuka siellä? Olette tällä tietystä syystä. Ketä te ootte? Se ei ole olennaista, keitä tai mitä olemme, vaan se, kuka ja mikä sinä olet. Minä olen tavallinen suomalainen, joka oli viettämässä leppoisaa vapaapäivää. Väärin! Olet suurkuluttaja, joka riistää maapallolta sen luutkin lihan alta. Tuuli, joka saa puut tiputtamaan lehtensä keskellä kesää. Minä en ole tehnyt mitään väärin, en ole varastanut keltään enkä. Hiljaa! Sinulaisiasi ihmisiä on liikaa maailmassa. Ette tajua, minkälaista vahinkoa saattaa aikaan luonnolle ostamalla turhia tavaroita, joita ette käytä, vaan jätätte komeroon ja kellareihin. Minkälaisia tekin olette, kun murtaudutte asuntoon ja viette minut omaan? Ihmisen ei tule koittaa estää koiraa haukkumasta. Olette kuin lasten vanhempia, jotka eivät saa ostettua tyydyttävää lelua lapselle. Minne pyritte saarnaamisellanne? Emme pyri, vaan saamme teidät ylipuuttua tavalla tai toisella. Riittää jo tämä soppa. Päästäkää minut, niin tämä ei johda poliisiasioihin. Sian päästäminen ulos ilman hihnaa ei kannata. Saat nähdä oman tulevaisuutesi. Se ehkä saa sinut uskomaan, että tuhlaminen ja tavaran haaliminen ei kannata. Sen mä olen kauhean kuuma. Kun olette tarpeeksi haalineet tavaraa, teillä ei ole enää tilaa, minne se voisi laittaa. Ensiksi liikatavaran lämpö tuntuu miellyttävältä. Mutta kun lämmöstä ei pääse eroon, siitä tulee riivaava ympäristö ihmiselle. Missä minä tällä kertaa olen? Olette tilanteessa, jossa teillä ei ole enää rahaa ja olette joutuneet luopumaan tavaroistanne. Olette kuin hippiäinen talven kourissa. Sen kohtalo riippuu paljon suuremmasta luonnonvoimasta. En halua itselleni tällaista kohtaloa. Haluan muuttaa elämäntapani. Terällään seisova naula ei pysy kauan pystyssä ilman vasaran iskua. No sehän oli outoa. Tilauksen loppu. Missä mun kännykkä on? Missä? Siellä. Mitä helvetti? Minä luulin, että hän olisi näkyjen takia päättänyt olla tilaamatta.
Näin olisi voinut olettaa. Aasista ei tule hevosta, vaikka se matkaisi maapallon ympäri.